Testissä Carabao energiajuoma. Ainakin mielenkiintoisen näköinen pullo tällä juomalla. Tulee joku yskänlääkepullo mieleen, mutta ilmeisesti hiilihapoton, eli saa nähdä millaista kuraa tää on. Nää on yleensä ollut aika paskoja nää hiilihapottomat energiajuomat, mutta ties vaikka tää tekis poikkeuksen. Ostin tuolta vapaa-valinnasta tosiaan. Hämeenlinnan vapaa-valinnasta siis. Maksoi 40 senttiä, eli helvetin halpa tää ainakin oli, mutta lähdetään tosta testaamaan. Avataan toi korkki ja... No niin, ja sit maistetaan millaista tää on. On kyllä helvetin pahaa. Tulee ne energiasotit jossain määrin mieleen. Ei kyllä maistu ne piristävien ainesosien tuomat aromit niin hyvin, mutta kieltämättä maustakin tulee jossain määrin mieleen yskänlääke. Ei pelkästään tästä putelista, että ehkä jos tässä olisi happuja, niin tää voisi maistua joltain, mutta tälleen helvetin pahaa. 1/5. Yhden pisteen saa helvetin halvasta hinnastaan, mutta muuten täyttä paskaa tää juoma.